No niin, it's ya boy. Oliks tää nyt toka vai kolmas peli tänään? No, kuitenkin aamu lähtee sakilla. Siellä on mennyt. Ei oo mennyt edes minuutteja kahta. Tää oli hauska. Lidi. Löin tästä perussettiä ja halusin kokeilla noin yhdet tuohon kerrankin. Ja vihukin oli aika nokkela, kun sieltä tulee koko ajan tota. Hyökkäs näihin, mitkä on suojaamatta. Lähin kokeilemaan, että kyllä se nyt jossain kohtaa kusee, mutta ei se tässä oikea kussu sit kuitenkaan. Tossakin. Nyt lähti puolustus heti tulla, eli ihan fiksu jätkä, mutta sit mä ajattelin, no ei se näe tätä flänkkiä. Tai forkkiä. No siinä se oli. Ja sit se luovutti. Se on ku. Tossahan on toi paikka, se olisi pitänyt syödä heti. Sieltä. Ei. Hävisit pelin. On tää hassu. Hassu peli.